Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Mitä kuuluu? Kukkuluru. Täällä. Täällä olen minä Espanjassa vain. Ja minä olen Sini. Voi ei, tää on ihan hirveän outoa. Mä yleensä teen näitä videoita espanjaksi. Mä laitan linkin tonne alas, jos sä vähänkään ymmärrät espanjaa, niin siellä on tosi paljon muita videoita. Mutta siis tervetuloa tänne mun uudelle kanavalle. Mä en voi uskoa, että mä puhun suomea julkisesti. Mä oon vähän paniikissa, mutta kuten minun historian opettajani aikoinaan sanoi, kun sinä sanot sen ääneen, niin sitten se olo haihtuu ja tulee kevyt olo ja huomaatkin, että ei ole niin jännittävä olo. Ja se on ihan totta. Mä oon sen huomannut tosi paljon, että sen takia nykyään sanonkin aina, että jos jännittää tai pelottaa tai miltä tahansa tuntuu, niin sit kun sen sanoo, niin sit tuntuu, että eipä enää pelotakaan. Mut joo, eipä mulla tässä muuta ihmeempää asiaa oikeastaan ole. Halusin tehdä tämmöisen kanavan avausvideon. Tosiaan on Sini, mä asun Espanjassa Barcelonassa. Mä oon nyt nyt on jo 13 vuotta asunut täällä. Ja tosiaan on, mikä tää nyt on, teen töitä somessa. Mä muistan, mä vähän aikaa sitten kuulin tän somesanan. Mä en tiennyt sitäkään. Siis tää on niin hassua, kun mä oon tosiaan elänyt niin monta vuotta ja täällä Barcelonassa, niin mä oon melkein enemmän espanjalainen kuin suomalainen. Mun suomen kieli on jo vähän parempi. Oli ehkä jossain vaiheessa välillä huomaa, että kun mä mietin espanjaksi, niin sit musta tuntuu, että ei löydy niitä oikeita lauseita tai sanoja suomeksi. Mut sit pitää pitää yrittää vaihtaa se chippi näin. Mut joo, tosiaan. Niin idea tähän kanavaan tuli siitä, että kun mä oon tosiaan tosi monta, no en mä nyt hirveän monta vuotta, 2 vuotta, 3 vuotta, kun mä oon YouTubessa nyt siis kertonut näistä mun kulttuurishokeista ja kaikista, että mitkä kosat, ai herra jumala, kosa on asia, espanjaksi, niin mitkä asiat mua siis yllätti täällä Espanjassa suomalaisena ja myöskin oon kertonut tämmösiä hassuja outoja juttuja Suomesta espanjalaisille. Niin sitten on tullut paljon kommenttia, että hei Sini, miksi et sä nyt kerro suomeksikin näitä jänniä asioita espanjalaisista suomalaisille tai muuten vaan ihmisille, jotka on kiinnostuneita Espanjasta. Täällä on niin paljon kaikkea, siis kaikki on erilaista. Ehkä mikä on sama, niin hengittäminen. Et kaikki muu on sit niin erilaista. Ei ole mitään oikein samaa, kaikki on tosi erilaista. Ja joo, nyt on tullut sit hetki, että uskalsin avata tämän kanavan suomeksi, herran niistä sentään. Mut joo, niin tosiaan tämmönen setti, että voi olla, että tulee kaikenlaisia videoita. En vielä tiedä mitä kaikkea. Oon mä tässä vähän pistänyt ylös, mutta näitä nyt tulee varmaan ihan minkälaista. Sanotaanko nyt, että tää on tämmönen uusi, mikä se on, temporada, siis niinku uusi. En mä nyt löydä sitä sanaa, mut joo. Siis tällaisia ihan random videoita, kerron mitä mulle kuuluu, mitä on tehty, mitkä kosaat. Miksi mä sanon koko ajan kosaa? Mitkä asiat mua yllätti täällä Espanjassa. Ja joo, tosiaan, siis mä en nyt edes muistanut sulle sanoa, että jos haluat pitää itsesi updateattuna, niin subscribea. Mitä se sanotaan suomeksi? Niin kuin, että paina sitä subscribe-nappia. Tilaa tän mun kanavan. Niin se vissi on suomeksi, joo. Siis mulla on ihan hukassa monisanasta. Mutta ei se haittaa. Ei haittaa yhtään. Ihan samalla lailla, kun aloitin espanjaksikin tekemään videoita, tuli paljon virheitä. Ja ne kaikki vaan tulee tänne sinne sulle. Että näet, että ei haittaa. Voi tehdä virheitä ihan hirveästi. Koko ajan vaan, joka päivä. Siis mullahan silloin, kun mä aluksi muuten tänne, niin voi herra jumala. Siis mä en osannut espanjaa. Ja mä muutin tänne. Mä olin ammattikorkeassa vuoden opiskelu espanjaa ainoastaan. Ja sit mä muutin tänne, sen jälkeen mä olin aikaa töissä. Mä muutin Helsinkiin ja sieltä sit Barcelonaan ja sit mä täällä opin espanjan kielen. Ja täällä sitä vaan ollaan vielä. Et se oli kyllä hauska siinä alussa, se oli niin hirveän vaikeeta. Vaikka espanja on helppo kieli, mun on pakko sanoa, että espanja on ollut mulle ehkä kaikista kielistä, mitä tosi vähän on oppinut kieliä, mutta siis vaikka rakastankin kieliä, mutta espanjan ehkä semmoinen niin kuin helpoin, koska
aakkoset on samalla lailla, että sitten on vain jotain tiettyjä eroja, niin kuin, että J lausutaan H-na tai näin esimerkiksi. Mutta siis mä muistan, kun mä menin lääkärille ja siis mä kerron tämmöisen hauskan anekdotan. Mä menin lääkärille ja tarvin sairasloman siis. En enää muista mikä mulla oli, varmaan joku vähän kuumetta ja nuhaa tai jotain, että en voinut mennä töihin. Ja siinä vaiheessa mä olin olisinko ollut muutaman kuukauden täällä Espanjassa, ehkä jotain 2, 3, 4 kuukautta, en mä muista enää. Niin se oli varmaan silloin heti aika, olin mä ehkä vähän pitempään, mutta en ehkä puolta vuotta, mutta joo, tosi just silloin kun mä saavuin. Siis joitain kuukausia olin ollut. Niin mä menin sitten sinne lääkärille, niin kuin, että no niin, nyt jännittää kans siinä tilanteessa, mua jännitti ihan sikana, koska siis, no voit kuvitella, kun ei osaa kieltä ja sit ei tiedä mitä ne sanoo ja ei voi varautua ja ei ymmärrä ja voi apua ja socorro, mitä tapahtuu. Mutta joo, sit siinä jutellaan sen ja sit mä esitän sen asian näin, että necesito paha. Ja paha, siis niin kuin kirjoitetaan jillä espanjaksi, niin on kädenveto. Elikkä minä siis sanoin, että tarvitsen kädenvedon. Ja totta kai lääkäri katsoi minua vähän hassusti ja ei oikein ymmärtänyt, miksi. Tai miten tälle nyt mitähän tätä naista nyt palvelisi. Tai tyttöä, sen nuorempi olin siinä, onhan sitä nyt jo niin monta vuotta. Mutta siis joo, oli jännä ilme sillä lääkärillä ja mä en tietenkään ymmärtänyt yhtään, että miksi. Mutta miksi sillä oli jännä ilme, niin paha on kätenveto ja vaha on sairasloma. Semmonen juttu, eli siis tosi tärkeää ääntää P ja B eri lailla. Et se B on melkein monesti, mennä sen sanoa muchas veces, monesti on myös niinku verrattuna apua suomen kieli, UV, D-kirjaimeen. Eli siis tosi tärkeää sanoa se pehmeällä D-llä, ei P-llä. Kun monesti että mä menen Barcelonaan, niin se on Barcelona. Ei ole Barcelona. Mutta joo, suomalaisittain tämmönen mulle sattunut monesti. Ja se jäi kyllä mieleen, heti opin. Ei tarvinnut kuin kerran tehdä se virhe. Yhdesti vaan, niin heti jäi mieleen, että no niin, no en mene toista kertaa käteenvetoa pyytämään sitten lääkäriltä ainakaan. Joo, onhan se tietenkin kuulostaa hassulta, eihän sitä nyt. Mut joo, näin jäi mieleen, että näin sitä vaan oppii sitä espanjan kieltä sitten, että kun tämmöisiä noloja tilanteita, minkä sille voi, kun ei se suomalaisittain ainakaan musta ollut niin kuin, että B ja B, niin ei mitään ole silleen. Onhan Suomessakin käytetään B:tä, mutta itse jotenkin ehkä laiskaasti puhunut ja ei silleen kiinnitä huomiota, niin se oli aika koominen, että mähän selvisin siis, kun mä sen aikaisen kaverin kanssa, niin hän sitten sanoi, että no miksi, että mikä siinä, niin kuin, että miksi sillä meni niin pitkä, että se antoi sen sairaus, mutta miksi se ei voi ymmärtää, että mitä sä sille sanoit. Ja hän sitten mulle kertoi, että niin, että sä olit siltä pyytänyt tämmöistä, että mä olin vaan silleen, mä et enää koskaan mennä sinne lääkäriasemalle, että enää takaisin, että en mä viiti enää. En mä tainnut sinne sitten palata, sitten mä muutinkin vähän eri paikkaa asumaan. Se oli kyllä. Mutta se oli hyvä, että se oli jälkeenpäin noloa. Mä en siinä hetkessä tiennyt, mitä mä olin pyytämässä. Että mä vasta huomasin sen sitten niinku jälkeenpäin. Sitten mä, no nyt hävettää, mutta onneksi en ollut siinä tilanteessa, niin ei voinut mennä ihan niinku tomaatin punaiseksi. Että se oli semmoinen jälkeenpäin sit huomasi, että no joo, ei olisi ehkä tarvinnut ihan sitä asiaa pyytää, mutta näitäpä sattuu. Mut joo, en nyt tämän pitempään tähän lörpöttele, vaikka on kyllä kova lörpöttelijä, tuun tänne varmasti tekemään pitkiä videoita, että semmoista. Varmasti. Sittenpä nähdään. Idea oli siis lähinnä tehdä semmosia lyhyitä, miksi niitä sanotaan nyt, näitä shortseja, suomeksi kuulostaa hassulta, mutta näitä short-videoita, jotka on siis pieniä lyhyitä videoita, että voitte oppia hassuja, kivoja, yllättäviä lauseita ja kaikkia tämmösiä juttuja. Mut sit mä ajattelin, nyt mulla tuli vaan mieleen tämmönen, että nyt hei, mä tästä lataan äkkiä tän pitkän videon, niin sitten on jo tääkin valmiina. On tääkin jo täällä valmiina sulle, että tiedät vähän kuka mä oon ja näin. Elikkä ei mulla muuta. Tosi kiva, että olit täällä mun kanssa. Katoit tätä videoa. Ja jos haluat kuulla ja tutustua lisää ja tietää lisää, niin tosiaan
tilaa tää kanava ja laita ainakin yksi likeaus, olisi tosi kiva. Ja tietenkin aina yritän lukea kommentteja, jos niitä tulee, sitten sen näkee, kun tää on nyt uusi kanava. Mä en tiedä yhtään mitä tälle tapahtuu tai mitä täällä tapahtuu. Tää on mun eka kerta siis, kun mä teen suomeksi kontenttia. Mua jännittää ihan... Mua nyt enää jännitä. Kun mä nyt sanoin sen, niin nyt mä enää teen. Mulla on vapaa olla. Mut siis hauska jännä nähdä niinku sitten, että mitä te sanotte. Vai sanotteko mitään? Ei tarvi sanoa, jos jännittää. Mutta olisi se kiva kuulla sit feedbackia. Anyways, tää lyhyestä virsi kaunis. Vai miten se sanotaan? Oi että. Hauska toisaalta palata. Niin kuin puhun tälleen suomeen näin paljon. Mut joo. Nyt mä menen pois. Nyt mä lähden. Ja toivottavasti nähdään pian toisessa videossa. Jos haluatte nähdä lisää, niin laittakaa kommentti. Jos haluat lisää noloja tilanteita. No, moi moi! Adios!